terve ja tervetuloa uuden video pariin. Edellisessä videossa käsiteltiin tota mun 48 Chevrolet Customia. Mä tein vähän äänieristyshommia takakonttiin, etuiskareihin, alkuperäisiin sammakkoiskareihin lisää öljyä. Ja sitten mun piti samalla katsoa, kun tuota takapyörästä, kuskin puolen takapyörästä kuuluu välillä semmonen pieni naputus. Ja tarkemmat tutkimukset osoitti, että siellä oli ilmeisesti laakeri, takapyörän laakeri kuskin puolelta mennyt. Ja katsotaan, saataisiko se tällä videolla vähintään pois sieltä. Ei nyt välttämättä vaihdettua, koska mä en uskalla ostaa uutta osaa ennen kuin mulla on vanha käsissä, että tulee kerralla oikea. Nyt, lähdetään hommiin. Takaakselista olisi nyt öljyt valutettu ulos ja sitten pitäisi toi keskitappi poistaa, että saadaan työnnettyä vetoakselita sisäänpäin, että saadaan C-klipsit sieltä pois. Eli toi pieni ruuvi auki ja katsotaan lähteekö toi akselin keskitappi siitä sitten helposti irti. Katsotaan lähtisikö siihen magneetilla vetämällä. No, eipä tietenkään. Koitetaan jollain vähän vetää se sitä ulos tai lyödä tai painaa tai jotain. Katsotaan mitä mä keksin. No niin, keskitappi lähti suhteellisen helposti pois. Sitten katsotaan saadaanko painettua nuo vetarit. Vetarit tuolta sen verran sisään, että saa ne C-klipsit sieltä irti. Katsotaan liikkuuko se vetari. Aha, mitä hittoa, se liikkuu ihan älyttömän helposti itse asiassa. Sitten siellä on ne C-klipsit vielä, mitkä tai C-klipsi yksikössä. Yksi per vetoakseli, katsotaan saadaanko se. Kas vain, C-klipsikin lähti pois ihan itseksi. Ehkä nyt sieltä pitäisi mun logiikan mukaan vetoakseli lähteä pois laakereineen. Niin päästään näkemään, missä kunnossa se on. Katsotaan lähteekö sitä. Oho. Sehän tuli sieltä helposti. Sieltään ainakin tuo laakeripinta näyttää ihan hyvältä. Täytyy vähän putsata sitä ja katsoa, onko se oikeasti niin hyvän näköinen, miltä se näyttää. Ei tämä mun silmissä kyllä tämä laakeripinta kyllä vaikuta yhtään huonolta. Mä luulen, että tuolla ei kyllä tarvitse tehdä mitään. Mitä ihan hienon hiento saattaa tuntua tosta, sit mä vaan kuvittelen. Mut nyt katsotaan saadaanko se itse laakeri sieltä pois. Vai joudutaanko siihen jotain tämmöstä
liukuvasaran juttua käyttämään ja mulla nyt ei kyllä oo sellaista, mutta katsotaan nyt lähtisikö se jollain konstilla. Mä sain sen vetoakselin tosiaan helposti irti ja Stefankin pois, mutta toi laakirisin nyt jää. Mulla ei ole semmoista ulosvetotyökalua, mikä se on, lyöntivasaraa. Täytyy käydä semmonen ostamassa ja jatkaa siitä sitten. Mutta totta, se mitä mä nyt tossa katoin, sen vetoakselin laakiripintaa, tota itse laakiri, niin ei se nyt millään tavalla pahalta mun mielestä näytä, mutta enköhän mä se nyt vaihda, kun mä oon jotain pitkälle purkanut ja tietenkin tonne apparin, niin apparin puolelle joo, sama homma, mutta mut ei tää tosiaan, ettei näistä videolta nyt varmaan mitään näe, mutta pitäis vähän teho pienemmälle, mutta hyvän näköiset on noi laakerit ja vaihdetaan se nyt joka tapauksessa. Mä otan tosta nyt mitat halkasien, ulkohalkasien ja leveyden ja varmaan käyn tossa lähipäivänä tuolla Suomen Helsingissä, niin mä käyn sieltä jostain johtavasta alan liikkeestä katselemassa, löytyisikö sieltä mulle pyörälaakeri. A few moments later. On se tiukas. Ei meinaa kyllä lähteä. Mä yritin, kun ehkä näitte tosta timelapsen videosta, niin yritin tohon vähän kairata tommosta. Sais ton poikki ton laakerin uloskooli, mutta sen verran on kovaa toi karkastu laakeri teräs, että eipä tunnu vielä vaikuttavan mitään, mutta mä jatkan sitä jyrsimistä vielä siinä hiukan. Mitä mä kävin Uusipartsista, tämä ei ole siis maksettu mainos, mutta kävin Uusipartsista hakemassa uudet laakerit ja stefat ja ton peräkopan tiivisteen, niin kai se on ruvettava tällämään niitä paikalleen. Pakko on tähän väliin vielä kiittää teitä, tämän kanavan katselijoita, sillä tuossa viikolla, kun olen tätä videoa kuvannut ja koostanut, niin tuli Primer Magazinen YouTube-kanavalle 1000 tilaajaa täyteen. Eihän se maailman mittakaavassa kuulosta miltään, mutta minulle sekä Primer Magazinelle se on äärimmäisen iso asia. Ja 15.6.1922 julkaisin ensimmäisen videon tänne ja sen jälkeen näitä videoita on katsottu yli 125 000 kertaa. Ja tämä video nyt, mikä julkaisen, on 54. video Primer Magazinen YouTube-kanavalla. Mä olen siitä tosi iloinen, että näin monet tilaajat ovat tämän kanavan löytäneet, ja totta kai
jos tykkäät näistä videoista, Hot Rod Custom -kotkotuksista, niin paina sitä tilaa kanava -painiketta, ja jos tykkäsit tästä videosta, niin paina tietenkin sitä tykkää videosta -painiketta. Mutta mä olen äärimmäisen iloinen tästä 1000 tilaa ja rajapyykistä, koska se aiheuttaa myös kaikkia tämmöistä etuisuuksia. Tätä näkyy tuolla YouTuben algoritmissa paljon, paljon paremmin ja enemmän ja on esillä, ja toivon mukaan sitä kautta saadaan kanavalle lisää tilaajia. Mutta suurkiitos juuri sinulle, kun olet tilannut tämän kanavan. Nyt olisi vaihdettu sitten takaperän laakerit ja tietenkin uudet stefat, ja sitten ruvettaisiin taas kasaamaan tuota tasauspyörästöä takaisin kasaan, niin saadaan tämäkin tämän lumikaauksen keskellä joskus liikkeelle. Nyt siellä olisi uusi laakeri ja ei kuulu tältä puolelta ääntäkään. Hommaa voidaan pitää siis onnistuneena. Mutta on tää kans hitto, kun ei kaikkea muista, niin mulla on uusi tiiviste tuohon peräkoppaan, mutta hitto, mulla ei ole mitään semmoista öljyn kestävää tiivisteliimaa tietenkään mukana. Ja kello on nyt taas sen verran paljon, ettei niitä enää tänään täältä Karkkilasta taida saada, joten varmaan jää taas seuraavaan päivään tai seuraavaan kertaan toi peräkopan paikalleen ja laittaminen ja öljyjen laittaminen. Mutta mä nyt katson, jos mä löytäisin joltain kollegalta, joka täällä samoissa halleissa toimii, jos jollain olisi tota jotain tiivisten liimaa. Katsotaan. Jes, mä löysin tiivisten liimaa omista kätkästä autosta. Ellei taas kuivunut. Ai vitsi, kiva juttu, tää oli kuivunut. Jos mä katsoin, jos mä saisin tuon puukotettua auki, sais sieltä, tuntuu, että sisällä on jotain pehmeitä vielä. Oi, täällähän on täyttä tavaraa. Oli vaan nahkottunut toi pinta. Noniin, sitten sama tuohon peräkoppaan vielä. Laakerivaihtohomma olisi nyt tehty. Ja meni siinä nyt taas omaa aikansa. Aika monena iltana mä tässä kävin tätä koputtelemassa. Ja varsinkin se laakerin irrottaminen oli aika kova duuni. Ei lähtenyt ihan itsekseen. Siinä sai vingutella, niin kuin huomasitte. Ja mä tunnustan, mä en tuonne apparin puolelle en nyt vaihtanut sitä laakeria. Mä sitä tuossa pyörittelin jo ennen ja jälkeen. Ja ei sieltä kyllä kuulu minkäännäköistä ääntä. Mutta mulla on se tuossa nyt varalla se tätä apparin puolen laakeri ja Stefa kanssa, että jos näin käy, niin sit mä tiedän, kuinka se tehdään. Se on huomattavasti helpompaa. Mut hei, kiitos kun katsoit videon tänne saakka. Ja arvostan sitä todella paljon. Ja arvostan myös sitä, että jos tilaat tämän Primer Magazine YouTube-kanavan. Sitä on tehneet jo yli 1000 ihmistä. Ja tietenkin äärimmäisen hienoa olisi se, että tilaat myös Suomen vanhimman ja ainoan Hot Rod-lehden Primer Magazine. Se löytyy kätevästi verkosta primermagazine.fi. Mutta hei, nyt kiitos tästä. Mennään eteenpäin. Nähdään taas seuraavalla videolla. Ja hei. Älkää lopettako vielä. Tampereen Hot Rod et Rock Show. Nyt huhtikuun viimeisenä viikonloppuna Primer Magazinella on oma osasto siellä. Nähdään viimeistään siellä Tampereella sitten. Nyt, morjes.